Moi vaan Niko, mä oon Santtu! Tänään me tehdään jotain uskomatonta! Tää on Nikon koko elämän lempivideo. Koska me syödään tänään pelkästään sipsiä. Oikeasti. Koska Niko syö muutenkin pelkästään sipsiä sen elämässä. Niin tää on helppo video Nikolle. En syö pelkästään sipsiä. Älä selitä! Melkein! Sä syö pelkästään. Niko syö kerran päivässä jotain muuta kuin sipsiä. No. Niin tää on aika basic video Nikolle. No niin. Mutta tänään syö pelkästään sipsiä. Meidän kaverit on sipsiä. Niin me ollaan menossa meidän kaverille Turkuun maistelemaan vähän sipsejä. Mut sitä ennen Niko vinkui, että se haluaa aamupalaa. Mä vasta heräsin. Kello on 12, mä en oo sanonut vielä aamupalaa. Vasta heräsin, niin tää äijä herää 12. Chillisti. Ai, millähän sitä lähtis polkemaan päivää käynti? Bigless ja Maija, sillä mennä. Made it. No niin, testissä. Nyt ostamaan lisää! Aamupala on syöty, junassa meni yksi pussi sipsiä. Mitä tää on? Kattokaa, nacho cheese dip. Ai niin, meidän kyllä tässä videossa meidän on pakko saada syödä dippiä, koska sipsi ilman dippiä on vähän sama asia kuin voi ilman leipää. Mm. Eikö leipää ilman voita? Meillä on raspel tsokko. Oho, aika tsokko. Ullu. Suklaa sipsi. Lanttu sipsi. Kiddings me. Tervetuloa Niko ja Santun eksoottiset sipsipussit sarjan pariin. Terve! Sitten alkaa tsokkoilu eli suklaahommat. Maistetaan suklaa sipsejä. Siis eka maistuu sipsi, sit maistuu suklaa, sit maistuu sipsi. Niin suola ja makea ja suklaa ja kaikki. Oho, ihan sika hyvää. Tää on varmaan maailman epäterveys asiakkaassa yhtä aikaa suklaa ja sipsi. Moi, mä oon Santeri. Mulla on lanttu sipsejä. Lanttu? Lanttu, nää ei voi olla hyviä. Mä otin ihan vaan sen takia, koska nää ei voi Niko, olla mä lanttu. Mikä vaivaa ihmiskuntaa? Maistuu palaneen ja tota perunalta. Oi, nää on järkyttäviä, minä haluat syö niitä. Okei. Nyt mennään meidän kavereille. Nähdään siellä. Moi! Moi! Mitä äijä? Moi vaan Niko, mä oon Santtu. Moi, mä oon Eino, mä oon Aapeli. Niin. Oho, onks teillä ollut bileet täällä? Joo. Vai onks tänään bileet? Saattaa olla. Kuultiin vähän, että teillä on semmoinen haaste pelkästään ruokavalista. Joten let's show it. Nyt pelottaa takahuoneen puolelle. Oho, sipsiä! Onks noita ihan perussipsejä? Onks tässä joku just a prank, bro? Onko tää joku prankki? Ehkä. Mikä tuo on? Eino ja Aapeli on meidän uusia pestiksiä, mutta he ei vielä ihan tunne meitä täysin, niin tässä heillä on muutama kysymys meille. Eli me kerättiin teistä pari Instagram-kuvaa, niissä me vähän kysellään teiltä, että koska te olette meidän uudet parhaat kaverit. Todella king. Teidän pitää syödä niitä sipsejä, kun me kysellään teiltä ja katsotaan mitä tulee. Oho, se tulisi. Anna vähän. Missä? Okei. Eka kuva näyttää täältä. Kuuttaja IG-fideosella. Niitä katsotte jotenkin tosi onnellisilta ja vähän liian onnellisilta. Onks teillä koskaan huonoa päivää? Ei. Ei. Ei oo kyllä ikinä ei ollut huonoa päivää. Oikeesti? Paitsi nyt Nikola näyttää vähän huonoa päivää. Santeri, sun pitäis kyllä ottaa tota vähän dippiä. Sipsiä dippiä vai mitä? Tästä prank bro. Just a prank bro. Hyvä! Hyvä! Hei, te olitte tikstulla yötä. Joo. Onko se teidän isoveli? Mietitty. Ei itse asiassa. Me mietittiin kysyä, että näytetäänkö meidän samalta. Joo. Otetaan lisää sipsiä. Haluatko vähän sipsidippiä? Mäkin voisin ottaa vähän sipsidippiä. Ei. Sulla on oikeastikin. Vähän. Santeri, sä et ole vielä heissä. Voit ottaa suoraan suuhun tää dippiä. Nyt tulee. Elä. Noin, nyt on hyvä. Okei, täällä alkaa olla todella kuumat paikat, tää on niinku saunassa, mistä niin tuntuu pois. Nyt tää alkaa vähän helpottaa tuo äskeinen chili, mut en kyllä no enää. Sitten me otetaan lisää. Ei! Sä syöt tänään pelkkää sipsiä, kato. Mä sanon, että tulisia sipsiä. Okei, seuraava kyssäri. Ei teillä on näitä jänniä ruokavalioita. Joo. Mut laitatteko te ruokaa ikinä itse? Oikeesti. Niko ei varmaan ikinä laita ruokaa. Pojat, haluatteko tekin ottaa sipsiä? Okei. Ihan tonni seteli, ei tunnu missään. Niko tekee ihan täällä kuolemaa, mutta okei, seuraava kuva näyttää tältä. Teetä näin kameramies. Wow. Wow. Onko sulla mitään haastetta, jonka toteuttamista olisit epäröinyt? Esim tätä. Joo. Muistatko se video, missä Santeri otti napakoru? Joo. Sitä mä vähän tänäänkin mietin. No se ei enää näy hirveän pahasti. Se oli puoli tuntia ikinä Santerin navassa. Joo, sit mun oli liian naisillinen olo, no mä revin sen pois. Revit? Joo. Älkää tehkö perässä. Santeri ottaa ison sekä dippiä. Kidiks me? Oh my god! Siinä on enemmän sitä ainetta kuin sipsiä. Jos tekee paha tässä. Kattokaa se ilmettä! Chillity bro! Hei, meillä on myös teille kysymyksiä. Osaatteko te sen tanssin?
Joo. Voitteko te opettaa sen meille? Tehdään näin. Nyt te paljastus vihdoin, mitä se kastike oli. No, kun on pränkkäjä, ihan kuin mini Niko ja Santtu, kun pränkkäillään niin. Meitä vaan tolleen. Hei, kiitos, että saatiin tulla tänne. Ihanaa hengailla meidän uusien pestiksien kanssa. Muuten hetkinen. Nyt kun te lähette, niin meillä on teille vähän matkaa. Oikeesti, aivan sipsiä. Kiitos paljon. Hei, menkää kuuntelemaan Eino ja Aapelin musaa. Ne on ihan parhaita äijä, meidän lemppityyppejä. Kyllä, linkki on videotiedossa. Joo, käykää huuluttamassa. Terve! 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 Jatkuu nyt, kuulkaa sipsin syöminen. Ei ole tänään tarpeeksi sipsiä syöty. On oikeasti aika hyvä. Mitä? Mitä? Jumman kautta. Moro! Moro! Ajelee. Ai ajelee? Äijällä on vaan ajelempi auto. Se on nuori menestyjä. Ai tällä ajelemaan? Lähettekö sitä ajelemaan? Lähdetään vaan. Oho! Siinä kutsusta. Nyt mennään. Gold Digger prank. Onko tää joku Gold Digger prank? Missä kamera? Joo. Seuraavaksi aja tulee rupusella ladalla tähän. Hyppätäks kyytiin? Ei muuten hyppää. You got prank. Tämmöstä on Turussa näköjään. Yhtäkkiä tulee randomeita ja ollaankin vaan kavereita. Tälleen tää Turussa toimii. Heikki nuori menestyjä. Joo. Onks se lisää nuori menestyjä? Mitä siellä on? Olemme lisää ihmisiä. Onks lisää nuori menestyjä? Älä mua! Okei. No niin, terve. Ollaan teleportattu Tampereelle, koska meille tuli vieras. Kattokaa. Nelli Orelin isosiska tuli käymään. Niin nyt me mennään ostamaan iltapalaa kaupasta. Me ei olla syöty vielä paljon sipsiä tänään, aika paljon ollenko syöty. Niin. Niin nyt ostetaan kaikki sipsidipit mitä löytyy ja kaikki sipsit koko rahalla. Joo, niin oli hirveä kiire tänne kun Nelli Orel tuli. Niin. Me ei voitu feidata sitä, kun niin. Sä sanoit, pojat mä oon teidän ovella, niin ei kiire. Kato, se yrittää avata ove. Tää on testi. Tää on Nelli Orel testi. Jos se ei saa auvea auki, niin se on feikki Nelli Orel. Oho, no niin, ei oo. Siinä konfirmi. Nyt tähän tieteellinen testi, mikä sipsidippi on parasta. 2. Ota ihan tosi 3. Tosta noin mitä sipsitippiä. Olis 14. 4 tippiä per nokka. Meidän matkanjohtaja kertoo seuraavan tehtävänumeron. Seuraavaksi ostetaan koko sipsimenu. Ei osteta, tajutu paljon ne maksaa. Voiko se syö vähän vähemmän kuin koko sipsimenu? Vähän. No niin, salt ja pepper, en oo maistanut. Joo, se on hyvä. Hyvä. Okay, no niin. Kaurasipsit. Ei, syökää, kano. En ota niitä. Linssi. Nyt on sipsiä. Oikeesti. Tervetuloa syömään. Joo. Koko jengi syö hyvin. Vielä jos kerkeitte, niin tulkaa nyt äkkiä syömään meidän kanssa, koska me ei varmaan jakseta näitä. Onko se noin roskapusseja? Ei, tässä on meidän sipsit. Miettikö, 14 sipsidippiä, 14 kermaviiliä, 8 pussia sipsiä. Arvo paljon maksaa. 200 euroa. 41 euroa. Kiriks me? Tässä on syy, miksi suomalaiset syö niin pattia ja mä myös. Niin. Se on niin halpaa syö sips. No jos olisi kanasalaattia, tämä olisi maksanut 200 euroa nää pussia. Rysäytä ne tuohon. Nyt pitää soittaa näille Terolle, että tulee syömään. Terve. Täällä olisi tarjolla 14 kermaviiliä, 8 pussia sipsiä. Niin Tero tulee kohta syömään kaikki meidän sipsit. Niin älkää huolehtiko luonnonsuojelijat, Tero syö ne, ei mene roskiin. Nyt se tärkein, kermaviilien tekijä. Siis ei mikään ei trikkeroi maailmassa niin paljon, kun se jos on kermaviilit huonosti sekoitettu, niin nyt on sun testis Nelli Orel. Näettikö toi? Tuolla reunoissa on mausteita. Ei, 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 ei. Et sä päässyt vaimotestiä, GG. GG. Rip. Ei tuu parisuhteessa Nelli Orel. Rip. Ai nyt Nika sanoo, mikä nosto on paras. No niin, nyt mä maistan yks kerran nää. Niin, Niko, sä oot nyt syönyt kaikki sipsidipit, niin enää kysymys kuuluu, mikä oli paras? Toi oli hirveä. Mä kysyn, mikä oli paras? Mä sanon, tässä on top 3. Ei, mä kysyn, mikä oli paras? No, en mä tiedä, mikä on mikäkin. Sano, mikä oli paras. En mä maistanut. Ota. No, uusi kierros. Bingo! Voittaja on sweet chili normaali. Tulinen chili on ihan tulinen. Hyvät naiset ja herrat, maailman paras sipsidipimaku on sweet chili. Siis meillä on aina ongelmana, kun me kuvataan, niin meillä tulee aina hirveä sotku. Oispa siivoja ja tuulla täällä, niin vois niin. Pelastaa vaikka tilanteen. Siivoja Tuula! Moi! Moi! Tulit sä siivoamaan? Täällä on onneksi aika siistiä. Aha, sehän tuli kuin tilauksesta. Huomenta! Lisää sipsiä! Terve! Hirveä nelkä! Haluan jotain muuta kuin sipsiä, haluaisin kebabia, mutta... No niin, hyvää yötä. Tän päivän ohjelmassa on mennä syömään sipsiä ja mennä uimaan. Alkaa olla jo tuttu näky tämä osasta. Enten, mitä sen vielä syöt? Niin, mä haluan tuon. Tuo on ihan. Tekeekö vielä mielisipsiä? Kyllähän sitä aina muutama sivu tästä. Tää on 10 000 kalorin haaste samalla meillä taas. No niin, lapset, muistakaa äänestää. Santeri on vielä äänestänyt. Mä oon jo äänestänyt. Muistakaa äänestää kaikki. Nyt ollaan täällä. Ketä äänestät? Ronin.
running backia. Onko se Eola? Oh, no niin, running backia. Kidding me. Nähdään sitten myöhemmin, kun ei saa kerta kuvata. Sori bros, ette nähnyt, kun me polskittiin tuolla uimassa, mutta me ollaan käyty niin monella meidän videolla uimassa, että tähän aamu- ja editoille voi laittaa vaikka pätkän, kun me ollaan meidän videolla uimassa. Totta. Jihaa! Terve! Me ollaan menossa Helsinkiin. Tervetuloa Carpool Karaoke pariin. Kattokaa kukaan mukana. Meidän lead singer. Lead singer Tero Kotolainen. Ja räppäri. Tervehdys. Patti papukai ja sepätä onko aina. Niin erilaiset yhdessä ollaan. Uus kuinka saipa muutti paskaa tieväitä. Tää mökkitie lupaan että saunaan neilaa vien. Tää on vain family friendly kanava. Se on tommoista laulaa. Me nyt tultiin tänne Superparkkiin! Meillä on tänään bileet! Koska ollaan syöty niin paljon sipsiä, piti tulla vähän kuluttaa kaloreita. Joo, kattokaa. Kaikki hyvää. Kattokaa. Kiitos, että olitte mukana seuraamassa meidän sipsivideota. Joo. Kommentoikaa alas, mitä pitää seuraavaksi syödä. Joo, ja kiitos kaikille viettoisen vapaaehtokaalle, jotka tuli tänne meidän videoon auttamaan meitä. Kiitos, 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 kiitos. Kiitos kaikille, ketkä oli tässä videossa. Totta. Aivan kommentit. Joo, ja nähdään seuraavassa ruokavideossa. Vai mitä? Nähdään seuraavassa ruokavideossa. Tuuleikki mun lemmikki! Nois! Siinä, kiitos, että tämmönen video nähdään teille seuraavassa videossa. Saan tuota koppi meidän entä. Kuva. Terve! Toivottavasti ei hajonnut!